Sitten tota, yksi sellainen kappale, joka ehkä joillekin teistä tapahtuu tänä yönä vielä, tai ehkä ensi viikolla, tai mitä liian, mutta toivottavasti tänä yönä. Eli sattuu tapahtumaan kiihkeätä kontaktia, ei sillä kuin Matti Nykäsen lailla, mutta lempeämmissä merkeissä. Tämä, nimittäin Matin sana pitää, muistakaa se. Tämä, ei pilkata heitä, ei voi enää, meni jo yli. Mutta tuota, tämä kappale kuitenkin kuvailee sitä, mitä joillekin saattaa tapahtua seuraavina yön tunteina. Kello tulee 1 ja mitä tapahtuu, kello tulee 2 ja mitä tapahtuu, siitä koko juttu. Muistakaa, älkää tehkö tätä kotona. Tekis toisinaan, sitten taas ei. Joskus tekis toisinaan, sitten taas ei. Joskus mä teen ja toisinaan taas en. Kello oli 1, kun hän kiljoisi. Hei, tule tänne, baby, ui mun liveen. Mä menin pilaan ja elän ja rakastan main. Piilotel ja höytä muutin kaamun asti lain. Kello oli tuolta pika melkein 2 ja nyt muuttui ihan vain hurjemmaks. Hellurei! Pilaan ja hölän ja rakastan main. Piilotel ja höytän muutin kauan asti ain. Tuntui ihan kuin kello 4 ois. Lili kysyi, jos vielä samanlaisen saada vois. Mikä siin? Pilaan ja hölän ja rakastan main. Piilotel ja höytän muutin kauan asti ain. Kello 5 läheni ja tunsin, mitä voimat väheni. Vielän ja hölän ja rakastan main. Piilotan ja hölän ja muumin kauan asti ain. Devil, pitkä. Kiitos. Pepe, vaatte hyvin.